Chip, chip, chip. Hyvät kansalaiset ja kaikki nuoriso ja muutkin ihmiset. Mä haluan kertoa teille vakavaa tarinaa. Me kertoo eräästä pikkusesta Jorista. No Jori on semmonen vähän riehakkaa tuntunen kaveri, mutta oikein muuten kiva kaiffari. No sillä menee koulusta huonosti ja maailma on niin kävällä paikka. Niin hänet potkastaan koulusta pois. Ja Jori sitten menee ja pissaa jäätelöautomaatti ikään kuin kostoksi yhteiskunnalle. Ja sitten sieltä tulee rehtori Parka ja menee ostamaan vaniljajätskiä. Ja arvatteko miten siinä käy? No mies sitten kuolee ja halvaantuu samanaikaisesti. Eikä juuri naurattanut ketään. Pojat, kertokaa tää sanoma kaikelle kansalle. Kellittiin, kävi käpelösti niin. Testamenttini teen, minä uskon huomiseen. No sitten tämä kaiffari lähtee kaupungille ryypiskelemään ja syö sen yhden sienenkin. No se on aika sekaisin ja kaiken maailman rivouksia tekee, tyttöjä nipistelee ja ärkioski ikkunan hajottaa. No, sitten se rupee näkemään hallusinaatio-unia. Ja siinä tää itsetyydytystä harrastaa ja tapaa erää tytön Oilin. No, ne rakastuu siinä, koska yhtä pahassa hallusinaatiotilassa on tämä Oili myös. Humalaspäissä ja hulluna siinä hihittelevät ja hiplaavat. Mutta eräs asia unohtuu. Mä haluan teitä nyt varoittaa vakavasti kaikki kanssa. Pojat, Tomi, Jori ja Älska, kertokaa se kaikille kansalle. Kellittiin, kävi käpelästi niin. Testamenttini teen, minä uskon huomiseen. No se asiahan mikä siinä unohtui oli tietysti tää kondomi, tää kuminen varmuusväline. Jos olivat sen laittaneet, niin kyllä varmasti olisivat selvineet hengissä. Ja siinä kuoli koureissa ja huutaa neovalaneen loisteessa, että Jori ja Oili, J ja O, elämän A ja O. Nää herkät sanat painakaa mieleen, hyvät ihmiset, ennen kuin menette toisten kanssa piehtaroimaan. Ja sitten mä haluan vielä osoittaa kaikille tuttavalleni, eräälle Sepille, nää varoituksen sanat, että näpit irti meidän äitylistä.